laita nyt niin lujasti nyt näin. Mutta... En haukkua. Laita se liinoa vasten nyt haukkumaan, niin haukkua. Lintumetsää, sit vaan metsästämään. Minua aikaa. Sipäät se rikkoriista. Niin joo. Kaittavalle, se siellä juoksee. Vasaani lentää tuosta. Okei, no sinne ei ole enää päällä. Muutenhan se seisoo tosi hyvin ja se on aivan. Joo, ja nythän meillä on se ongelma, että nousee vaikka. Siis haukkuu sitä herinpäin. Käsistä ja piiskasta. Niin just, joo joo. Sitten ei sitä nyt kohdetitellä. Mikä se on? Niin, mutta ihan se toimii tuon Esan uudesta vastaan, niin se on löysää. Niin se on ihan mielestäni kääriissä. Ollaan yksi mielessä. Se on tosi ihana. Sikäli kun mä ymmärrän tätä isän, niin kuule, kun valtuus tehtiin. Kuka sillä isä? Kitaan. Sitten sanoin, että se oli äänestä tosi hitaan. Mitä sikäli, kun mä oon sitä nähnyt silloin. Joo, joo. Niin just.